Kiitoksia. Arvoisat kuulijat, kun kiinalaiset haluaa oikein kettuilla naapureillensa, he toivottavat heille mielenkiintoisia aikoja. Se tarkoittaa sitä, että jos yhteiskunta on muutoksessa, niin todennäköisesti siihen muutokseen liittyy voittajia, mutta siihen liittyy myös häviäjiä. Ja valitettavasti minä voin nyt luvata teille mielenkiintoisia aikoja, nimittäin minä väitän, että tulevaisuutemme on tämän näköinen. Eli seuraava vaalikausi, joka nyt on tulossa, merkitsee eriarvoisuuden kasvua. Eriarvoisuuden kasvusta seuraa koko lailla luontevasti köyhyyden lisääntyminen. Siihen on tietyt mekanismit, minkä takia näin tapahtuu. Mutta ennen kaikkea se johtaa siihen, että meillä tulee olemaan köyhyydestä eriytyvä huono-osaisten ryhmä. Ja se huono-osaisten ryhmä tulee jatkossakin kasvamaan. Ja kun me puhutaan huono-osaisten ryhmästä, me tarkoitetaan niitä ihmisiä, joiden elintaso, elämänlaatu ja elämäntapa olennaisesti eroaa siitä valtaväestöstä, jossa 80% suomalaisista elää. Ja arvoisat kuulijat, nämä mielenkiintoiset ajat tälle erityisesti tälle kaikkein heikoimmassa asemassa olevalle ryhmälle on politiikan tietoinen, mutta ei toivottu sivutuote. Eli kun me satsaamme kasvun ja työllisyyden politiikkaan, me tulemme sivutuotteena tuottaneeksi järjestelmän, joka palvelee 80% väestöstä erinomaisen hyvin. Meillä on maailman paras hyvinvointivaltio keskiluokalle ja duunarille, tai yksi maailman parhaista mielipidetiedustelujen mukaan ja vertailevien tutkimusten mukaan. Mutta samalla me luomme järjestelmän, tuosta on lähtenyt nuoli pois, jossa perusturvan taso jää sen verran heikoksi, että sieltä alkaa porukkaa valumaan lävitse erityispalvelujen piiriin, ja sitten niin sanotun epävirallisen sosiaaliturvan piiriin, jolloin meillä tulee vastaan sitten leipäjonoja, meillä tulee sieltä asunnottomien palveluja, meiltä tulee diakoniatyötä ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja mitä me ryssimme Suomessa tällä hetkellä kauniisti sanottuna on se, että tuo meidän hyvinvointivaltion suuren sydämen pohja vuotaa alaspäin. Ja me olemme tämän takia seuraavalla vaalikaudella Sokran ja tämän toisen hankkeen tarpeessa. Me ollaan vuosien mittaan tätä eri tavoilla peuhottu. Täällä on erilaisissa hankkeissa. Täällä on muun muassa Maria Ohisalo tuolla takarivissä. En tiedä, miksi Maria tonne asti on mennyt. Mutta joka tapauksessa hän on meidän leipäjonojen hankkeen tutkija. Meillä on myös sitten tutkittu asunnottomia, mielenterveyskuntoutujia, narkomaaneja, mitäs muuta. Mutta meillä on siis kaikkia näitä ryhmiä, jotka ovat siellä hyvinvointivaltion varjoissa, huono-osaisuuden notkelmissa. Ja kaikki, mitä minä yritän nyt seuraavasti sanoa, on suurin piirtein tutkimukseen perustuvaa. Ja ehkä sen lisäksi vielä, että tuon Sakarin ja muiden kanssa me olemme nyt parhaillaan todellakin lähteneet tekemään hanketta, jos me haemme kuvaa siitä, mikä on se elämä siellä huono-osaisuuden notkelmissa, kun ihmiset elävät pitkään vuodesta toiseen sosiaaliturvan varassa. Mistä se johtuu, miten ihmisten sopeutuminen, resilienssi, kimmoisuuden menettäminen, adaptaatio siihen, jatkuva niukkuudessa eläminen ja addiktioiden kehittäminen vaikuttaa tähän ryhmään. Meillä on siitä sellainen asiantuntijadatakeräys menossa, sosiaalinen tekijä blogin sivuilla, mutta me keräämme sitä myös muita eri keinoja käyttäen. Mutta näillä sanoilla lähtee liikkeelle, ja kun mä nyt virallisena hyvinvointivaltion rakastajana moitin tätä niin rakkauteni kohdetta, niin pitää mielessä, että meillä on paljon hyviä asioita. Nyt me haetaan niitä huonoja kohtia, niitä, joihin meidän täytyy yhteiskuntapolitiikassa kiinnittää erityistä huomiota. Ja meillähän on takana hyvin pitkä ja menestyksekäs kasvukausi. Itse asiassa tälläkin hetkellä suomalaiset voivat keskimäärin paremmin kuin koskaan aikaisemmin. Meillä ei ole koskaan mennyt niin hyvin kuin meillä tällä hetkellä menee, kun katsotaan väestön hyvinvoivaa enemmistöä. Ja se, miksi me olemme tähän päätyneet, on se, että 90-luvun puolivälissä päädyttiin ratkaisuun, että talouskasvu ja työllisyys ovat politiikan ensisijainen tavoite. Sen jälkeen todettiin, että sitä ei voida edistää ennen kaikkea valtion toimenpitein, vain luomalla markkinoita. Ja tämä markkinoiden luominen eri politiikka-alueille, ennen kaikkea informaatioteknologiaan, oli hyvin keskeinen. Samalla päätettiin, että julkinen talous vakautetaan ja pidetään erityistä huolta siitä, että julkinen talous on ennustettava ja pitkällä aikavälillä
ylijäämäinen, jopa siinä määrin, että kun en ole sosiaali- ja terveysministeriössä, niin 2000-luvun alussa me jouduimme piilottamaan rahaa, etteivät poliitikot löytäisi. Onneksi oli puskurirahasto, jonka saatiin raha piiloon, ettei tullut huolta, että kansanedustajat lähtisivät liikaa sitä tuhlaamaan. Ja sen jälkeen, kun me olemme julkinen talous vakautettu, me teemme sen niin, että me sallimme eriarvoistumisen lisääntymisen yhteiskunnassa. Ja miksi me sallimme sen? Koska usko oli se, että kannustinrakenteita parantamalla me saamme talouskasvua lisättyä ja saamme aikaiseksi hyvän syklin. Ja itse asiassa otetaan nyt mikä tahansa kansainvälinen mittari, niin me olemme tässä onnistuneet kohtuullisen hyvin. Suomalainen yhteiskunta ei ole epäonnistunut sillä tavalla, kun usein ajatellaan, että meillä on nyt mennyt kaikki pieleen. Itse asiassa me olemme vertailuvasti ajatellen erinomaisesti hyvässä asemassa, ja useinhan se vastaus on Suomessa se, että kuinka huonosti siellä muualla meneekään. Mutta joka tapauksessa, vaikka otetaan nyt viimeksi valmistunut, tässä viime pari kuukautta sitten valmistunut Euroopan Social Justice Index, jossa pitää sisällään nämä ulottuvuudet, Suomi on edelleen Euroopan oikeudenmukaisimpia maita, kun katsotaan asiaa isossa kuvassa. Meillä on monia muitakin tällaisia moniulotteisia mittareita, joissa me olemme yksi maailman parhaista maista. Mutta mistä siinä on kysymys, on se, että tämä on hyvinvoivan enemmistön diktatuuria. Eli otetaan mikä tahansa keskiarvoinen luku, niin suomalaiset pärjäävät maailmassa, tai niin kuin erinomaisen hyvin, ovat tyytyväisiä mitä kummallisimpiin asioihin yhteiskunnassa. Mutta mitä meille on tapahtunut 20 viime vuoden aikana on se, että meillä ei itse asiassa huono-osaisuus ole niinkään kasautunut, kun vaan hyvä-osaisuus on eriytynyt huono-osaisuudesta. Eli meillä ei porukat siellä pohjalla ole menneet alaspäin, vaan ne, jotka eivät ole pohjalla, ovat menneet ylöspäin. Ja osa porukasta ei ole päässyt mukaan tähän kasvuun ja myönteiseen kehitykseen. Ja meillä on nyt tilanne, jossa suurin osa, jotka ovat päässeet mukaan, heidän intresseissänsä ei ole kiinnittää erityistä huomiota siihen ryhmään, josta tänä päivänä puhutaan. Heidän kiinnostuksen kohteena on ennen kaikkea verotuksen keventäminen ja ylipäätänsä niin kuin oman tulotason parantaminen. Jos jotakin pitää parantaa, niin se ei ole viimesijaisen turvan suunta, vaan se on täydentävät järjestelmät, jotka tulevat esimerkiksi työeläkkeiden päälle tai perusterveydenhuollon päälle ja niin edelleen. Se suunta on mennyt toisinpäin. Kun ihmisten keskiluokkaisen ihmisen intressinä on pitää huolta näistä täydentävistä etuuksista, jotka tulevat sinne niin kuin ikään kuin järjestelmän päälle, ja samalla tulevat pyllistäneeksi sille viimesijaiselle turvalle, ja siitä syntyy asioita, joista nyt tänään ei enempää puhua, mutta joita voidaan kutsua empatiakuiluiksi ja solidaarisuusvajeiksi. Kun valmistauduin tämän päivän esitelmään, niin toi Sakari sanoi, että, niin, että by the way, älä pidä sitä esitelmää, jonka yleensä pidät tässä tilaisuudessa, joten minä en ole puhumassa niistä asioista, jotka puhuin RAY:n järjestämässä tilaisuudessa, joten pari viikkoa sitten, nimenomaan siitä, että suurin osa suomalaisista on tällä hetkellä sitä mieltä, että kyllä, köyhät voivat huonosti, mutta toiselta kädeltä, kun heiltä asiaa kysytään, niin he eivät ole valmiita tekemään asian eteen yhtään mitään. Eli enemmistö suomalaisista on sitä mieltä, että köyhät voivat huonosti, mutta jos kysytään, että oletteko valmiit resurssoimaan heitä lisää, vastaus on, että ei käy. Eli meillä on tapahtunut tietynlainen politiikan siirtymä, ja sen lopputulema on se, että meillä on erinomaisen hieno järjestelmä 80% kansasta, hyvinvoimalle ja terveelle kansalle, mutta sitten meillä on täällä pohjalla kaikkein heikoimmassa asemassa oleva ryhmä, jolle tuotetaan erityistä köyhyyspolitiikkaa. Ja mikä meidän järjestelmän fundamentaali vika on ennen kaikkea kasvukeskuksissa, ja nyt puhutaan nimenomaan kasvukeskuksissa, maaseudulla tilanne on toisinpäin, on se, että meidän viimesijaisen turvan taso etuuksina on ihan kohtuullinen vertailevasti ajatellen. THL on se useita kertoja osoittanut, että porukalla ei voi olla nälkä, että järjestelmä on riittävän hyvä vertailevasti ajatellen. Mutta meidän suurin ongelma on se, että asumisen kustannukset ovat jatkuvasti nousussa. Jos meidän etuudet ovat nousseet 1% tai 2%, niin meidän vuokrat ovat nousseet 3-4% vuodesta toiseen, ja meidän suurin osa meidän vuokralaisista on jo nyt tässä sellaisessa tilanteessa, että heidän vuokransa on korkeampi kuin korkein hyväksyttävä vuokra toimeentulotuessa ja asumistuessa. Ja tämä johtaa siihen, että mitä ikinä me nyt menemmekään asumistukea tai toimeentulotukea nostamaan tai näitä suojarajoja nostamaan, niin sillä ei ole minkäänlaista käytännön vaikutusta näiden ihmisten elämään. Ja mihinkä se purkautuu? Se purkautuu leipäjonoihin. Toi Maria tuolla, se on Marian ja mun nimissä se raportti, mutta Maria on tehnyt rehelliset työt, mä oon patsastellut Marian vieressä.
Me haastateltiin 3,5 tuhatta ihmistä leipäjonoista. Ja ketä siellä todellisuudessa on? Siellä on yksin asuvia ihmisiä, jotka asuvat vuokralla, jotka ovat työttömiä tai eläkeläisiä. Ja yksinkertaisesti yhden henkilön kotitalous ei kykene nykyisillä vuokrilla ja nykyisillä etuuksilla hoitamaan elämänsä niin, ettei hän joutuisi tukeutumaan joko diakoniatyöhön tai täydentävään turvaan, jos hän elää perusturvaetuksilla. Ja tämä on se vuotokohta, jonka takia meillä ihmisiä valuu tänne huono-osaisten notkelmiin, eli erilaisiin huono-osaisuuden keskittymiin. Ja kun me puhutaan näistä notkelmista, me ei puhuta niistä 800 000 ihmisestä, jotka meillä on köyhien luetteloissa, joita lasketaan niin sanotulla arope-mittareilla, jossa katsotaan niin työelämän ulkopuolella olemista, köyhyyttä ja materiaalista deprivaatiota, tuloköyhyyttä ja materiaalista deprivaatiota, vaan me puhutaan nimenomaan siitä laadullisesti erilaisesta huono-osaisuudesta, joka kasautuu näihin, mitä me kutsutaan notkelmiin. Se liittyy ajatukseen, että on olemassa niemennokat, West Endit, joissa asuu hyvinvoimakansa, ja sitten on erilaista notkelmaa, johon kasautuu huono-osaisempi porukka. Siis tämmöinen kielikuva, joka perustuu kansallislauluun, joka niemen nokkaan notkelmaan haluan kotiin rakentaa. Toiset rakentavat West Endia ja sitten toiset pääsevät jonnekin muualle asumaan. Mutta joka tapauksessa tämä retku, että täällä näin, siellä on ehkä noin 230 000 ihmistä tällä hetkellä THL-laskelmien mukaan, ja siitä sitten alaspäin vielä 3 tasoa. Paras porukka tässä näin on leipäjonojen ihmiset, sitten tulee sieltä alaspäin, tulee kaikenlaista muuta väkeä. Niin he ovat selkeästi elintason, elämäntyytyväisyyden kautta elämänlaadun ja osin Suomen todellisuudessa addiktioriippuvaisen elämäntavan takia niin hyvin erilaista väkeä kuin tämä suomalaisten väestön keskimäärin. Ja tämä on siis se tilanne, erinomaisen hyvä järjestelmä 80% kansasta, niille meikäläisille ja sitten meillä on keskuudessamme muukalaisia, suomalaisia ihmisiä, valkoihoista väkeä suurin osa, niin sanotusti jopa luterilaista väkeäkin jossain määrin. Tosin uskonnollisuus on äärimmäisen vähäistä näistä ryhmissä. Ja heille niin me tarjoamme kohtuuttoman huonoa diiliä. Itse asiassa me ollaan pitkään puhuttu, ja itse asiassa arkkipiiskokin nyt tuli puhuneeksi, tai on puhunut jo aikaisemminkin sattuneesta syystä, sosiaalisista etäisyyksistä. Eli meillä on suomalaisessa yhteiskunnassa suuri sosiaalinen etäisyys, joka perustuu siihen, että me emme tunne sitä elämää, jossa meidän kaikkein heikoimmassa asemassa olevat elävät. Ja meillä on täällä Viadian ihmisiä esimerkiksi, jotka taatusti tietävät, mistä ihmisistä tässä puhutaan. Mutta jos otetaan tavallinen kansanedustajan planttu tai sitten joku niin kuin kunnanvaltuuston pyrkivä henkilö, mitä hän tietää asunnottoman suomalaisen elämästä, mitä hän tietää terveysneuvontapisteessä käyvän huono-osaisen, joka sattuu vielä käyttämään huumeita elämästä, mitä hän tietää leipäjonojen Suomesta. Ei juurikaan mitään, ja se tuottaa kahdenlaista reaktiota. Tämä ikävämpi, ja kyllästymisen saakka, mutta ehkä niin kuin olennainen esimerkki on se, että se tuottaa vahvaa aggressiota. Vuosi sitten, kun oli enemmän näitä leipäjonojuttuja meillä liikenteessä, niin yksikin itse asiassa lääkäri Tampereelta laittoi minulle viestin, että miksi sä näitä hyysäät, että piikki perseeseen ja pois täältä kärsimästä, että niin kuin laskevat vielä asuntojen hintojakin. Eli on semmoinen niin kuin vahva aggressiosuhtautuminen, ja sitten toinen on se, että kaikki on Kataisen vika, ja siinä välissä on sitten sellainen käsitys, että on uusi avutonta väkeä. Mutta joka tapauksessa emme tiedä, tai ihmiset eivät tiedä, mitä se elämä jossakin kaukana siellä on. Miten ihmiset, jotka asuvat tuossa Alppikadulla, siinä on, ihmisillä pitää olla harrastus, mun harrastus Helsingin Diakonissalaitos, ja siellä niin asuu 1 000 asunnotonta. Mitä me tiedämme niiden asunnottomien elämästä? Suurin osa suomalaisista ei tiedä yhtikäs mitä on elää asunnottomana tai asutettuna Helsingin Diakonissalaitoksen palveluissa. Eikä sivuhuomautuksena tässä näin, että kun puhutaan huono-osaisista yleensä ja sanotaan joskus, että he ovat heitteillä, niin 2 sivuhuomiota. Itse asiassa suomalainen asunnottomuuden vähentämispolitiikka on tällä hetkellä arvioitu 1 maailman parhaista. Me resurssoimme valtavasti kaikkein heikoimmassa asemassa olevien ihmisten palveluihin, ennen kaikkea erityispalveluihin. Joku hyväkäs voi sanoa, että olisi halvempaa laittaa porukat Hiltoniin, mutta joka tapauksessa niin se järjestelmä
on poikkeuksellisen hyvin onnistunut. Kun meillä oli politiikkaohjelmat, jotka epäonnistuivat, koska niihin oli resurssoitu, niin nämä asunnottomuuden vähentämisohjelmat, PAAVot, ovat poikkeuksellisen hyvin onnistuneita järjestelmiä. Ja sitten toi Maria jälleen, ja nyt mä lopetan tuon Marian mainostamisen, kun se on vielä kansanedustaja ehdokkaanakin, kun Marian kanssa on tehty, niin onko se nyt Latvia vai Liettua? Liettuan ja Kreikan köyhiä katsottu leipäjono ihmisiä, samanlaisia kuin Suomessa, niin Kreikassa ne ihmiset eivät saa yhtään mitään. Liettuassa ne saa jonkin verran jotakin, ja Suomessa 80% saa sosiaali- ja terveyspalveluja viimeisen 2 kuukauden aikana, ja sitten he ovat pääsääntöisesti tulonsiirtojen piirissä. Eli meillä on sinänsä ihan ok niin kuin resurssointi verrattuna muihin maihin, mutta lopputulema on se, että se tuottaa laadullisesti erilaista köyhyyspolitiikkaa. No, meillä on itse asiassa niin kuin tilanne katastrofaalinen, ja oikeastaan sen katastrofaalisen tilanteen lähtökohta on kuvattu tässä. Eli jos me haetaan julkisen talouden kestävyyttä, niin me tarvitaan siihen 75% työllisyysaste, ja me emme ole lähelläkään sitä, 67,4 on tällä hetkellä se tilanne. Eli se gäppi siellä on niin valtavan suuri, että jos hallitukset menee ehdottamaan jotakin muuta kuin kasvua ja työllisyyttä, niin tekevät suuren virheen. Siis se tilanne edellyttää selkeästi ratkaisuja. Täällä Borin raportti on tullut juuri ulos, Vartiaisen raportti, ja kyllä se nyt on hyvin selkeästi sanottu ja laajasti ymmärretty, että tässä nyt ei ole oikeastaan muuta tehtävissä. Ja tässähän on teknisesti kysymys siitä, että suomalaisen julkisen talouden niin sanottu automaattiset stabilisaattorit on niin tiukasti viritettynä, että suomalainen yhteiskunta ei kestä työttömyyttä alle 73% tasolla. Me ollaan niin huippuun viritetty yhteiskunta, että se julkisen talouden vakaus on erinomaisen ongelmallisessa tilanteessa. No, miksi tämä ei ole sitten romauttanut suomalaisten hyvinvointia tähän mennessä, ja suomalaiset eivät ole siis niin kuin menettäneet hyvinvointia ja elämän iloa? Syy on se, että me olemme ottaneet valtaisasti julkisen talouteen velkaa, ja itse asiassa aina kun valtion talous menee ylijäämäiseksi, niin köyhät rikastuvat. Me olemme hyvin tiukasti riippuvaisia siitä, että valtion talous on ylijäämäinen. Ja itse asiassa köyhä kansa on saanut uudistuksia Suomessa vain joko silloin, kun julkinen talous on ollut, tai valtion talous on ollut ylijäämäinen, tai vaihtoehtoisesti, kun poliitikot ovat päättäneet, että valtion talous tulee olemaan ylijäämäinen jatkossa, mitä ei, se ei todellisuudessa ole ollut, mutta tämmöinen poliittinen päätös esimerkiksi tehtiin 2011, että kun ennusteet eivät näyttäneet riittävää hyvää kasvua, niin poliitikot sitten toivat uudet ennusteet pöytään, ja sitten meillä oli riittävä kasvu. Ja näin se nyt vaan on, että jos me ei saada valtiontaloudesta ylijäämäiseksi, niin me emme saa myöskään parempia viimeisiä tulonsiirtoja. Tai ainakin historia ei viittaa siihen, että meillä olisi kykyä tehdä sellaista. Nämä nuolet täällä näin on köyhyys, näitä niin kuin merkittäviä viimeisiä turvan uudistuksia. Nämä ovat niitä köyhyyspaketteja, joiden sihteerinä olin, ja sitten tuolla noin on sitten 2007 niin sanotut 100-komitean uudistukset. Mutta se varsinainen syy, miksi suomalaiset eivät ole nyt romahtaneet, tai suomalaisten hyvinvointi ei keskimäärin ole romahtanut, on tässä, eli niin sanotussa oikaistussa käytettävissä olevasta reaalitulossa. Eli vaikka meidän BKT on laskenut tai ei ole kehittynyt myönteisesti, niin me olemme velkaannuttaneet itsemme kattaaksemme pääosan tulonsiirroista, ja sitten kotitalouksien käytössä on olevia resursseja on lisätty palvelujen tarjontaa lisäämällä. Eli kotitalouksien tulovajetta on kompensoitu julkisilla yhteiskunnallisilla palveluilla. Näin se käytännössä on mennyt, eli se tulonsiirtopuoli on ollut niukempaa, mutta sitten palvelujen määrää on kasvatettu, ja niin sanottu oikaistun tulon käsite kertoo sen, että miksi meillä on sitten mennyt kohtuullisen hyvin. Jos ei meillä tätä olisi, niin tuossa olisi hyvin jyrkkä kuoppa, ja täällä olisi hyvin jyrkkä kuoppa. No, miksi tässä nyt ei sitten jatkossa ole kovin lämpimät olot, on se, että kumpikin näistä resursseista on loppuun käytetty. Eli meillä ei ole enää kykyä valtion talouden tai julkisen talouden velkaannuttamisen kautta hoitaa tätä hommaa, eikä meillä ole enää kykyä hoitaa niin tätä oikaistun tulon kautta, eli palvelujärjestelmän kautta. Eli me tulemme väistämättä menemään alaspäin, ja se menee käytännössä niin, että vaikka se työllisyysaste lähtisi kohti sitä 75, niin se on siellä aikaisin 2019 tai 2021, ja tällä puolella ne uudistukset tulevat 1–2 vuodessa. Eli tällä puolella mennään voimakkaasti alas, toivotaan kasvun tulevan ja kompensoivan sitten sitä 2020 yhteen mennessä. Ja tämän takia tilanne tulee olemaan varsin niukka.
ja jotta elämä ei tästä niin kuin laadullisesti parantuisi, niin anteeksi, se on väärässä järjestyskalvot, mutta elämä ei tästä laadullisesti parantuisi, niin meillä tulee olemaan merkittäviä ongelmia sen takia, että kotitalouksien kyky toimia nykyehdoilla heikkenee. No sinänsä niin ennen kuin, niin kuin moititaan harjoitettua politiikkaa enemmän, ja nythän on siis yleinen käsitys, että Kataisen-Stubbin hallitus on Suomen historian toiseksi huonoin, että huonoin oli Miettusen hallitus ja nyt hätätilahallitus ja tämä on toiseksi huonoin. Mutta niin, itse asiassa hallitushan on yhdellä alueella onnistunut erinomaisen hyvin. Siis, ja tämä on itse asiassa pieni paradoksi, koska hallitushan aina kertoo olevansa kasvu- ja työllisyyden edistäjä, mutta yleinen ymmärryshän on se, ja itse asiassa tieto ja tutkimustieto, että hallitus ei voi lisätä kasvua ja työllisyyttä. Eli se voi jonkin verran luoda työmarkkinoiden pelisääntöjä toisenlaisiksi, mutta se on palkansaajärjestöjen piirissä. Toinen, mitä se voi tehdä, on se, että se tekee ennakoivan toimintaympäristön. Mutta pääsääntö on se, että jos hallitus voisi kasvuongelman ratkaista, niin se olisi jo ratkaistu. Mutta hallitus ei voi. Ja itse asiassa siitä on aika lailla kohtuullisen vahva näyttö, että se ei myöskään tule budjettifinanssipolitiikallakaan jatkossakaan onnistumaan. Mutta mitä hallitus voi tehdä, on se, että se voi vaikuttaa uudelleenjakoon ja sääntelyyn, ja se on lainsäädännön piirissä oleva asia. Ja hiukan paradoksaalisesti, aina kun joku sanoo, että työ on parasta sosiaaliturvaa, niin sanoo, että niin, en tee niitä asioita, jotka ovat oikeastaan minun työni piirissä, siis kun poliitikko näin sanoo. Poliitikko pystyy lisäämään sosiaaliturvaetuksia pääpoliittisella päätöksellä, se voi muuttaa yhteiskunnallisia sääntelyjä poliittisilla päätöksillä, mutta se ei voi vaikuttaa työllisyysasteeseen juuri lainkaan. Ja tässä kohti hallitus, joka on siis korostanut kasvua ja julkisen talouden vakautta ja molemmissa epäonnistunut, on ollut hiukan vaatimaton, koska se on oikeasti onnistunut tällä viime hallituskaudella vähentämään köyhyyttä ja huono-osaisuutta. Ja se on tehnyt sitä eri tavoilla, mutta meillähän oli hallitusohjelmassa alun perin 3 tavoitetta. Ja kaiken sen kasvun ja julkisen talouden vakauden ympärillä käydyn keskustelun ohessa meillä on ollut valtaisa määrä erilaisia köyhyyteen ja sosiaaliseen syrjäytymiseen liittyviä hankkeita, joita sosiaali- ja terveysministeriössä on koordinoitu Marja-Liisa Parjanen nimisen finanssineuvoksen johdolla. Ja meillä on paljon toimintaa täällä ja hallitus on tehnyt hyvää työtä. Eli meillä on niin kuin perusymmärrys siitä, mitä niin kuin tällä alueella voidaan tehdä. Mutta ongelma on se, että nämäkään toimenpiteet, mitä tähän on lisätty, eivät ole muuttaneet sitä isoa kuvaa, joka aikaisemmin on kuvattu. Se on parempi hallitus kuin edellinen hallitus ja sitä edeltävä hallitus, mutta se edelleenkin meidän näiden viimesijaisten turvan etuuksien tasot ovat huikeasti alle sen, mitä niin 90-luvun alussa oli tavanomaista tai mikä oli riittävää tässä 2000. Tai mitä pidetään riittävänä tänä päivänä. Eli niin sanotun kulutuskorin allahan ollaan vielä monta sataa euroa. Ja nythän toimeentulotukea mentiin nostamaan ensimmäisen kerran huikeaan 20 vuoteen. Jos yhdellekin palkansaajalle annettaisiin diili, että nostetaan palkkaa 20 vuoden välein, niin kuka siihen suostuisi. Mutta joka tapauksessa nyt on pikkusen parempi, mutta ei vielä olennaisen hyvä. Ja huonompaan suuntaan mennään. Ja tässä nyt on 2 tapaa kertoa siitä, että meillä on nyt tulossa käänne. Eli tällaiset niin sanotut pienituloisuusasteet nähtävät nyt, ne lähti pikkusen tässä laskuun välillä, mutta nyt näyttää siitä, että ne lähtevät jyrkkään nousuun. Ja meillä on myös niin ylivelkaantumisluvut tällä hetkellä niin korkeimmat sitten vuoden 1993, ja maksuhäiriöluvut ovat vielä korkeammat kuin vuonna 1993. Eli kaikkia sellaisia pieniä signaaleja, jotka kertovat, että huonompaan suuntaan menee, on yhä enemmän. Ja tuolla nyt niin kuin esimerkiksi tämä toimeentulon riittävyyteen liittyvät luvut, niin ne ovat, siis tämä tarkoittaa sitä, että riittävät kotitalouksien tulot menoihin, ja täällä on 8%, joilla ei riitä, niin ne on ollut kohtuullisen tasaisia tuolla. Mutta jos meille luvataan indeksijäädytyksiä 5 vuotta eteenpäin, niin voidaan sanoa, että nämä käyrät lähtevät tuosta katosta yli. Eli se kaikkein heikoimmassa asemassa olevan porukan selviytyminen tulee jatkossa heikkenemään. No mielenkiintoinen kysymys sitten on se, että kuka tämän sotkun ratkaisee.
Ja suomalaisethan on perinteisesti ollut sitä mieltä, että meillä on luotettava julkinen valta, ja itse asiassa luotettavimmat suomalaiset ovat suomalaisten mielestä valtiovarainministeriön virkamiehiä. Ja tässä on paljon totta. Siellä on paljon viisautta ja paljon osaamista, mutta mikä on ollut merkittävä muutos viimeisten vuosien aikana on se, että suomalaiset eivät enää näytä uskovan entisen tapaan siihen, että me voidaan isoilla poliittisilla ohjelmilla ratkoa suomalaisten ongelmia. Suomalaiset ovat tehneet näin vuonna 1957 Van Vientin hallituksessa, 1977 valtiovarainministeri Paul Paavelan tosiasiassa johtamassa Sorsan toisessa hallituksessa. Sitten me tehtiin 1993-1994 valtiovarainministeri Raimo Sailaksen johdolla tällaiset isot politiikkapaketit, joilla sitten uudistettiin suomalaista yhteiskuntaa hyvin nopeaan tahtiin. Mutta nämä uudistukset tehtiin tasa-arvoisissa yhteiskunnissa ja sellaisissa yhteiskunnissa, joissa valtio oli hyvin voimakkaassa johtamisasemassa. Ja nyt on tietysti niin, mulla on jostain syystä, teillä on vaihtunut kalvot järjestystä tähän, mitä mä olen tehnyt. Mutta joka tapauksessa, jos me lähdetään katsomaan sitä, mihinkä suomalaiset tällä hetkellä uskoo, niin niiden määrä, jotka ovat valmiita uskomaan siihen, että pärjätäkseen tulevaisuus Suomi tarvitsee selkeän pitkän tähtäyksen ohjelman, niin niiden määrä on jyrkässä laskussa. Eli sellainen usko, että me voisimme tehdä poliittisia johtopäätöksiä, jotka perustuvat siihen, että meillä on ryhmä viisaita miehiä, jotka sitten vievät tämän ohjelman eteenpäin, näyttää koko ajan heikkenevän. Ja osa syypää siihen on se, että suomalaiset eivät enää usko siihen, että me olemme samassa veneessä. Samaan aikaan, kun Katainen meni sanomaan niin viime maaliskuussa, että me kaikki suomalaiset olemme samassa veneessä, me oltiin kysytty porukalta käänteisesti tämä asia, ja tämän mukaan noin 70, vähän enemmän prosenttia suomalaisista on sitä mieltä, että suomalaiset eivät ole samassa veneessä. Eli meidän pääministeri halusi kertoa, että meillä on kaikilla yhteinen intressi ja kaikilla yhteinen näkökulma, mutta empiirisesti suomalaiset eivät näin ajattele. Ja jos me kysytään vertailevasti niin sanotaan European Social Surveyllä, että missä maissa ihmiset kokevat itsensä eriarvoisiksi ja missä maissa eriarvoisuuden vähentäminen on niin kuin kaikkein tärkein politiikan tavoite, niin Suomi voittaa ylivoimaisesti nämä skabat Pohjoismaiden sisällä vuodesta toiseen. Eli suomalaiset kokevat, että suomalaisia ei kohdella samalla tavalla, eikä meillä ole yhteinen visio siitä, miten yhteiskuntaa pitäisi uudistaa. Ja missä se virhe on? Se virhe on oikeastaan siellä keskiarvojen Suomessa. Meillä on siis perusnäkemys, jos lähdetään siitä, että me haluamme otetaan Juhana tai Bori tai otetaan ylipäätään tämä suomalainen peruskasvumalli, niin se perustuu ajatukseen, johon jo viittasin aikaisemminkin, että kasvu tuottaa työllisyyttä, ja nimenomaan elinkaaren ylitse. Hyvinvointivaltio, sen tehtävänä on hoitaa resurssien uudelleenjako nimenomaan elinkaaren ylitse. Tarkoittaa siis sitä, että kun ihmiset ovat ensin lapsia, he ovat saamapuolella ja sitten aikuisena ovat antavalla puolella ja sitten eläkkeelle ovat saavalla puolella. Niin tämä malli tuottaa sitten tasa-arvoista yhteiskuntapolitiikkaa ja sitten se lisää hyvinvointia, joka nyt ymmärretään lähinnä BKT tai bruttokansantuotteen kasvuna, ja se lisää sitten taas kasvua ja meillä on tämmöinen hyvä sykli. Ja mitä hallitus lupaa on kasvua ja työllisyyttä, sitten se lupaa, että eläkejärjestelmät ja erityissairaanhoito uudistetaan tai sote uudistetaan. Tämä lisää alueellista tasa-arvoa ja niin poispäin ja sitten hyvinvointi lisääntyy ja kasvu lisääntyy ja näin pyöritään ja näin mennään eteenpäin. No, asiat eivät mene näin. Todellisuudessa se menee näin. Eli meidän BKT:hen sisältyy monenmoisia ongelmia. Siellä on se ensinnäkin mittarina kohtuullisen huono tiettyihin asioihin, mutta olennaista on se, että BKT:n yhteys työllisyyden muutokseen on heikentymässä. Eli kun BKT kasvaa, niin työllisyys ei enää kasvakaan. Ja mikä kasvaa on se, että se työllisyys ei kasva niin kuin täyspäisinä, pysyvinä työsuhteina, vaan on syytä epäillä, että se tuottaa hyvinkin epätyypillisiä työsuhteita, määräaikaisia sopimuksia aikaisempaa enemmän. Ja sen lisäksi se johtaa tällaisen hyvinvointivaltion eriytymiseen, eli se tuottaa suurelle porukalle, enemmistölle erinomaisen hyvän turvan. Ja sitten siihen päälle tulee kultaista kädenpuristusta ja erilaista täydentävää eläkejärjestelmää ja niin poispäin. Ja sitten meillä on hyvin huono diili sinne pohjalla olevalle porukalle sen mukaan, miten ihmiset kytkeytyvät työllisyyteen. Tästä seuraa eriarvoisuuden lisääntyminen,
hyvinvointivajeiden lisääntyminen ja edelleen PKT liittyviä ongelmia. Ja se keskeinen mekanismi täällä näin on koko ajan tämä eriarvoisuuden lisääntyminen, ennen kaikkea koetun eriarvoisuuden lisääntyminen. Ihmiset eivät oikein luota siihen, että tämä systeemi toimii toivotulla tavalla. Ja se voi myös kuvata näin. Ihmiset kokevat, että tämä yhteiskunta ei ole heille reilu. Ja sitä voidaan mitata, en mene nyt tähän näin, miten tätä on mitattu, mutta joka tapauksessa olennaista on se, että ihmiset vertailevat itseänsä koko ajan toisiin ihmisiin. Ja se, miten he kokevat, kuinka reilusti he kokevat, että heitä kohdellaan, ja kuinka he kokevat, että he ovat tasa-arvoisessa yhteiskunnassa, aivan dramaattisella tavalla vaikuttaa ihmisten elämäntyytyväisyyteen. Täällä näin, tämä siis elämäntyytyväisyys laskee täällä kohti kolmosta, ja se on korkein täällä ykkösessä. Bulgariassa on hyvin vähän niin elämäntyytyväisiä ihmisiä, koska he kokevat, että heitä kohdellaan yhteiskunnassa reilusti, epäreilusti. Ja sitten täällä mennään kohti Pohjoismaita, jossa ei kohtuullisen hyvässä asemassa. Mutta joka tapauksessa tässä ryhmässä suomalaiset ovat se, joka kokee itsensä kaikkein epäreiluimmalla tavalla kohdelluiksi väestöryhminen. Ja meillä on jotakin sellaista fundamentaalisti väärin tehtyä tällä hetkellä yhteiskuntapolitiikassa. No siellä on myös sitten erilaisia ongelmia. Näistä näin jo muutamaan on jo tässä Sakarin puheessa jo viitattu. Ja jossain vaiheessa mut puhalletaan pois lauteilta kaiketikin. Mutta joka tapauksessa meillä on perusongelma nyt tässä viimesijaisen turvan rakentamisessa, niin sanottu Concorde-efekti. Eli se tarkoittaa sitä, että me olemme sitoutuneet menneinä aikoina tehtyihin rakenteisiin, ja ne rakenteet, jotka meillä on menneiltä ajoilta viimesijaisessa turvassa, vaikka sosiaalihuoltolaki on nyt uudistettu, niin eivät välttämättä sovi siihen 2015-2019 tilanteeseen, jossa meillä on hyvin voimakas lisääntyminen kaikkein heikommassa asemassa olevien ryhmien pääluvussa. Ja tämä instituutioiden rakenteen ja sitten tämän toimintaympäristön kohtaamattomuus tulee merkitsemään sitä, että meidän täytyy uudistaa tätä järjestelmää hyvin voimakkaalla tavalla. Tai sitten se järjestelmä uudistaa itseänsä, siis konkreettisesti, jos tämä efekti kasvaa nykyään suurempi, meidän leipäjonot vastaavasti pidentyvät. Eli se ihmiset, se kanavoituu leipäjonojen maailmaan ja siellä sitten erityispalveluita, kuntouttavat työtoiminnot ja niin edelleen ympärille. Toinen asia on sitten se, mihin Sakari viittasi sen, että meillä on politiikkamalli, joka lähtee siitä, että työllisyys on ensisijainen toimintamuoto. Aikoinaan meillä oli sosiaali- ja terveysministeriössä kansliapäällikköltä Markku Lehto, joka oli monella tavalla viisas mies ja on edelleenkin. Ja tämä on siis kerron hänen luvallaan. Mä olen joskus kysynyt, että saanko mä käyttää tätä esimerkkiä. Ja hän sanoi, että ok. Ja me käytiin sitten keskustelua, että kuka nyt olisi sellainen, jota ei pitäisi kannustaa työllistymään. Ja Markku tätä hetken mietti ja sitten hän sanoi, että aivokuolleet. Heitä ei tarvitse kannustaa työllistymään. Mutta jos me lähdemme siitä, että me menemme yhtä kärkeä edellä, eli että me lähdemme siitä, että tuo puuhun kiipeäminen, eli työmarkkinoille kiipeäminen on se ainoa tapa, jolla me tästä mennään eteenpäin, niin miten sitten se ihmisten moninaisuus otetaan huomioon? Ja miten eri ryhmien tavoitetasot, onko meillä järjestelmä, joka sallii sen, että ihmisillä on ihan oikeasti järkeviä tavoitteita, jotka välttämättä eivät ole tänne puuhun kiipeämiseen, eli työmarkkinoille kiipeämiseen liittyen se keskeinen, se ei ole nyt ihan se kaikkein keskeisin tavoite. Ja itse asiassa kuuntelin Tannisen puheenvuoroa tuossa mielenkiinnolla. Olisi hyvä, jos meillä olisi enemmän liikkumavaraa siellä, että meillä olisi mahdollisuus hakea myös muita ratkaisuja ihmisille kuin se kytkeytyminen työmarkkinoille. Ihmisillä voi olla erilaisia toimintakykyjä, mutta ne eivät kaikki välttämättä mene tähtää tuonne puuhun kiipeämiseen työmarkkinoille pysyviin palkkatöihin. Toinen, mitä mä aina tässä kohti mainostan tuon Ohisalon ohella, on tuo Viadia. Ja täällä on Viadian johtaja, joka voisi nyt nostaa käden ylös, niin kaikki näkisivät, että sinä olet täällä. Nyt nostaa sillä oikein kunnolla ylös, niin noin. Niin se on hyvä esimerkki siitä, että miten järjestelmä, joka toimii tuon Concorde-efektin tavoin, niin luo tilaa uusille innovatiivisille toimijoille, joissa sitten tarjotaan erilaista toimintaa, joka on ihmisille järkevää.
meillähän on siis perinteinen ongelma kaikessa kuntouttavassa toiminnassa se, että se ei välttämättä ole ihmisten mielestä järkevää. Vähän sama kuin aikoinaan kaikissa harrastuspiireissä, mitä seurakunnat järjestivät, ne oli hyvin mielekkäitä enimmäkseen naisille ja miehiä ei saatu sinne millään. Ja esimerkiksi ainoa seurakunta, joka paremmin tunnen tuolta Etelä-Suomessa yksi, niin se sai miehet mukaan vasta sitten, kun se kehittivät niille ruumisarkun tekopiirin. Eli siis se niin kuin on jotakin mielekästä käsillä tehtävää, mutta samalla tavalla Viadia tarjoaa miehille jotakin mielekästä käsillä tehtävää ja eteenpäin vievää, joka ei välttämättä tähtää tuonne puun latvaan. Mutta nämä on kaksi kysymystä, joista me varmaan puhutaan tänään. No sitten meillähän on erilaisia ratkaisuja tähän yleiseen tilanteeseen ja viimeisijaisen turvan niin kuin tasoon. Ja se, mitä nyt tällä hetkellä meidän iloksemme tarjotaan, on perustulo-niminen konsepti. Ja tämähän on nyt sellainen asia, että tämä on mennyt jo pikkusen huumorin puolelle. E2-niminen ajatuspaja, joka on keskustapuoluetta lähellä, meni kysymään Suomen kansan syviltä riveiltä, että tällä tavalla, että voisin kannattaa perustuloa, jos se takaa ihmisille toi perustoimeentulo, vähentää byrokratia, kannustaa samalla työntekoon ja yrittämiseen. Siis ainoa, mikä tähän jätettiin pois, että se tuo perheeseen rakkautta ja substraalia. Ja näin manipuloimalla Suomen kansa saatiin sitten kannattamaan huikealla prosentilla perustulo-nimistä mallia. Mutta tämä on nyt monella tavalla ongelmallinen asia. Siinä on tietysti kysymys siitä tasoista, sitten se, että kelle se rajataan, eli onko kotona olevilla, kuinka paljon sitä annetaan, ja sitten kohdentuminen vähän väestöryhmien, nuoret vanhat kysymyksenä. Sitten siinä on tämmöinen demokraattinen ongelma, että entä sitten, jos poliitikot jatkossa päättävät, että siihen pitää tulla erilaisia perustulolisiä, sittenhän me ollaan taas syyperusteisessa sosiaaliturvassa, miten se palvelukytkennät siihen tehdään, ja sitten se, että jos sitä nyt lähdetään kokeilemaan ja epäilen, että perustuslakivaliokunta torppaa tämänkin hyvän ajatuksen, niin se todennäköisesti kestää 4 vuotta ja siitä syntyy niin sanottu satakomitea-ongelma. Ja satakomitea-ongelma tarkoittaa sitä, että niin hallitus silloin, kun meillä oli niin sanottu satakomitea, jonka piti 4 valiokunnassa uudistaa koko Suomen sosiaaliturvan syvin olemus, niin siinähän sitten poliitikot vastasivat 3 vuoden ajan, että asiaa käsitellään satakomiteassa. Asiaa ei käsitelty satakomiteassa, mutta se oli helppo sanoa, että en voi kommentoida, koska asiaa käsitellään satakomiteassa. Tämä tarkoittaa sitä, että jos meillä on 4 vuoden kokeilu, jossa on perustulo, niin sitten sanotaan, että asiaa nyt tutkitaan perustulokomiteassa, joten voidaan 4 vuotta istua perseellämme. Ja tarkoittaa siis sitä, että porukat jäädyttävät indeksit, niin kuin ne nyt tulevat todennäköisesti jäädyttämään, ja viimeisijaisen turvan taso laskee, asumiskustannukset nousevat indekseistä riippumatta, ihmisten selviytyminen heikkenee, mutta me odotamme perustulokokeilun tuloksia. Ja tämä on sellainen kysymys, jota kannattaa miettiä ainakin niitä, jotka ovat kansanedustajaehdokkaita, kuitenkin Maria Ohisalon, niin siitä se, että niin, olenko niin todellakin nyt ajamassa itsemme ansaan, että meidän ratkaisu seuraavalla vaalikaudella on se, että odotamme perustulokokeilun tuloksia. Ja tästä näin niin on melkoisia ongelmia. Ehkä se mielenkiintoisempi asia olisi tehdä se, niin kuin se voidaan aina, on aikaisemminkin tehty. Eli lähdettäisiin siitä, että me yritämme ensin päästä eroon vakavasta eriarvoisuudesta. Nimittäin eriarvoisuuden vähentäminen mahdollistaa hyvin nopeasti tämmöisen köyhyyden vähentämisen. Se johtuu siitä, että mitä tasa-arvoisempi yhteiskunta on, sitä kattavampi sosiaalivakuutuksen osuus koko sosiaaliturvasta tai perusterveydenhuollon ja perussosiaalihuollon osuus koko sosiaaliturvasta on. Mä en nyt ehdi käydä sitä mekanismia lävitse, mutta joka tapauksessa niin se empiirisesti on, että mitä eriarvoisempi yhteiskunta, sitä kapeampi on toi sosiaaliturvan osuus ja sitä suurempi osuus on sosiaaliavustuksella ja erityispalveluilla. Siinä syntyy tämmöinen niin sanottu residuaaliefekti ja siinä on toinen on semmoinen uudelleenjakoparadoksi. Mutta näin se käytännössä menee, että jos me haluamme vähentää parantaa kaikkein heikoimmassa asemassa olevien ryhmien asemaa, niin meidän ei kannata lähteä parantamaan kaikkein heikoimmassa asemassa olevien ryhmien asemaa, vaan meidän pitää ensin saada eriarvoisuutta vähemmäksi, joka mahdollistaa köyhyyden vähentämisen, ja sen köyhyyden vähentämisen spilloverina meidän huono-osaisuus sitten osaltansa vähenee. Koska meillä on vähemmän huono-osaisia, me voimme kohdentaa per pää enemmän resursseja tähän toimintaan. Ja tämä edellyttää sitten sitä, että me pikkuhiljaa kyseenalaistamme ne yleiset niin kuin,
väitteet, joita meillä on yhteiskuntapolitiikassa, kuten se, että huippuyksiköt hoitavat asian, tai että meidän täytyy keskittyä työelämässä oleviin ihmisiin, tai että meidän täytyy niin pitää maahanmuuttajat pois tältä kulmilta, tai että ahneus on ihmiselle hyvästä, tai epätoivo on väistämätöntä, tai huono-osaisuus on normaali asia. Meillä on, tai siis tämä kuvion yläreuna on semmoinen Daniel Dorling-nimisen ihmisen väitteitä, että hän väittää, että maailmassa tällä hetkellä yhteiskuntapolitiikka perustuu tämmöiseen asiaan, että Aalto-yliopisto ratkaisee ongelmat, pidetään huolta 80% riittää aivan mainiosti, pannaan pikkusen rajoja kiinni ja on kiva, jos me kaikki omaa etuamme valvomme ja että on aivan väistämätöntä, että osa porukasta tippuu, ainahan se paskarattaista tippuu ja niin edelleen. Ja tämä maailma voidaan kääntää sillä, että me lähdetään rakentamaan tätä systeemiä alhaalta ylöspäin peruskouluun, työmarkkinoita uudistamalla, rakennetaan erilaisia kohtaamisen foorumeita, ennen kaikkea maahanmuuttajakysymyksiin. Itse asiassa sen arkkipiispan paperin oikeastaan paras paikka, siis sehän paperihan on kirjoitettu niin, että se näyttää siltä, että se on liipalaapaa koko matkan. Mutta jokaisen väitteen taakse on itse asiassa tiedetään, mitä oikeasti pitää tehdä. Mutta se pitää kirjoittaa näin. Se on kirjoittu niin, että Juha Rehula tietää, mitä siinä tarkoitetaan. Että se on vähän kaksijakoinen se papru. Mutta se esimerkiksi siellä sanotaan, että monikulttuurisuutta pitää edistää niin kuin maahanmuuttajayhteisöjen ja yhdyskuntien ja sitten erilaisten yhteisöjen yhteistyönä. Suomeksi se tarkoittaa niin sanottua Orhusin mallia, joka tarkoittaa sitten puolestansa sitä, että maahanmuuttajayhteisö ottaa itse vastuun radikalisoitumisen hillinnästä ja sitten siihen liittyy esimerkiksi tietosuojalainsäädännön muutosta niin, että maahanmuuttajayhteisöllä tulee olla oikeus tietää, että heillä on ryhmässänsä radikaaleja ihmisiä. Suomalainen järjestelmähän ei tietosuojavaltuutetun linjausten mukaisesti tätä salli. Eli yhteisö ei saa tietää, että sillä on keskuudessansa potentiaalinen terroristi, mutta koska se on hänen tietosuoja-oikeutensa, mutta siis tämän tyyppinen Orhusin malli on siellä takana. Ne muutkin väittämät, mitä siellä on, niin on ihan oikeasti mietitty, että mitä se käytännössä tarkoittaa. Ja minut on käsketään pois lauteilta, joten tullaan viimeiseen slaidiin. Mitä me voidaan nyt oikeasti tehdä tässäkin kokonaisuudessa? Niin kyllähän se nyt on niin, että tämä kohtuuhintaisen turvallisen asuminen tarjoaminen kasvukeskuksissa on oikeastaan ensisijainen tavoite. Me ei voida lisätä asuntojen niin kuin, asumistukia, ja syy on se, että ne ovat oikeastaan elinkeinotukia, ne valuvat vuokranantajalle. Sen lisäksi me emme voi nostaa paljon perusturvan tasoa, koska meillä ei ole siihen varaa. Mitä me voidaan tehdä on se, että me helpotetaan kaavoitusta. Me itse asiassa joudumme käytännössä myös vähentämään normitusta, eli vammaisten mahdollisuuksia liikkua taloissa. Me joudutaan vähentämään autopaikkojen määrää, ja meidän pitää muuttaa kaavoitusta, mutta joka tapauksessa se tarkoittaa sitä, että tarjontaa lisäämällä me voidaan myös laskea vuokria. Kun asunnottomuuden vähentämisohjelma alkoi 2007, Helsingissä oli 27 000 tyhjää kämppää. Me luvattiin rakentaa 2000 kämppää asunnottomille. 27 000 tyhjää kämppää. Olisi mahdollisuus sakkoverottaa tyhjiä kämppiä. Se ei käy kellekään isolle puolueelle, koska ne haluaa voittaa vaalit, mutta joka tapauksessa niin se olisi se hyvin yksinkertainen ratkaisu. Tyhjän kämppän verottaminen, jos ei siellä asu kukaan, sitä voisi verottaa. Maaseudulla tilannehan on päinvastainen, eli kämppää ei saa millään myytyä. Sitten tämä kanssakulkeminen, mistä Sakarikin puhui muutaman sanan. Eli meillä nyt on tilanne se, että ihmiset tivahtuvat pohjalle. Siellä odottaa asiantuntijoita, jotka ottavat heitä vastaan 45 minuuttia per pää. Ja meillä, kun teillä oli se 60 ihmistä, niin nyt meillä on Helsingin diakonissalaitoksessa kuuluisa Kalle. Ja Kalle sai 130 45 minuutin vastaanottoa ennen kuin se päätyi vammaispalvelujen piiriin. Sosiaalihuoltolain mukainen palveluohjaus. Meillä voisi olla uusi ammattikunta, jonka nimi olisi palveluohjaus. Leipäjonon maailman maksimaalinen hyödyntäminen tarkoittaa sitä, että jos meillä seisoo 20 000 ihmistä joka viikko jonossa, niin voisi tehdä jotakin järkevämpääkin. Ja siinä jälleen kerran tämä Via Dia-malli, jossa ihmiset tätä leipäjonoa käytetään ikään kuin rekrytointialustana muuhun toimintaan, on ihan tolkullinen ratkaisu. Ja eihän sokeriksi pohjalle, niin Rahissan antaa rahaa 2000. Tässä uudessa hakumuodossa oli tavoiterahoitushaussa. Siellä on 4 teemaa, jotka on nimetty. Siellä on kunta-valtioyhteistyö, yksinäisyyden vähentäminen,
sitten siellä on jotakin muista, mutta siellä on erillinen köyhyys ja syrjäytyminen. Eli siellä on sitten tämän ison hankekokonaisuuden ohella myös sitten täsmällisesti kohdennettavissa rahaa erityisten hankkeiden tekemiseen, jotka kohdentuvat kaikkein huono-osaisimmille ihmisille. Kiitos. No niin, sitten kysymyksiä. Täällä on jo käsi pystyssä. Sillä välin, kun mikrofonia viedään, niin mä kysyn sulta nyt, sä tuolla hienon analyysin annoit niin kuin tästä suuresta kuvasta, mutta sitten jos me mennään siihen ESR-hankkeiden mikromaailmaan, niin sano, mihin sä ne rahat laittaisit? Minkälainen hanke on sun mielestä semmoinen, mihin kannattaa tuhlata rahaa? Kaksi sellaista perusjuttua on ollut mulle pitempään mielessä. Ensimmäinen on tämä leipäjonomaailma, eli siis kysymys on siitä, että meillä ihmiset kokoontuvat hakemaan ruokaa jossakin. Ja siellä kohdataan ihmisiä, ja sen ympärille voidaan rakentaa erilaista palvelujärjestelmää, toimintaa, kuntouttavaa toimintaa, työkykyä ylläpitävää toimintaa, toimintakykyä ylläpitävää toimintaa ja niin edelleen. Ja tämän maailman rakentaminen olisi mahdollista, ja sitä itse asiassa kokeillaan jo joissakin päin Suomea varikkohankkeissa ja muutamassa muussa. Se vaatii sitä, että otetaan kädet pois taskusta ja mennään ihan oikeasti tekemään töitä ihmisten kanssa. Ja sen maailman rakentaminen ja siinä liittyvä kanssakulkeminen on yksi kokonaisuus. Toinen on sitten se, että minä olen hiukan ollut sotkeentunut tähän jo kaulaani myöten, mutta idea nyt olisi kuitenkin se, että sellaiset hankkeet, jotka eivät keskity yksinomaan yhteen sektoriin, olisivat parempia. Eli silloin, kun meillä olisi asunnottomat ja ylivelkaantuneet, asunnottomuus ja työllistäminen, asunnottomuus ja päihdeongelma, niin ne pantaisiin yhteen. Eli että sen sijaan, että me sektoroisimme järjestelmän niin, että meillä on niin kuin A-ihmisille, B-ihmisille, C-ihmisille ja niin edelleen. Sosiaalihuoltolaki tunnistaa nyt 10 ryhmää ja tarjoaa niille 35 erilaista palvelua. Niin sen sijaan, että me sektoroisimme, siis siellä on 24, tiedän kyllä, 24 on laissa, mutta sitten on koulutuspalvelut ja työllisyyspalvelut. Lopputulema on se, että ihminen voi päätyä hyvin erilaisiin paikkoihin sen mukaan, mistä kohti sitä systeemiä se menee ovesta sisään. Ja jos me saisimme näitä isompiin kokonaisuuksiin, Ohisalo puhuu yhdestä huoneesta, jossa olisi kaikki asiantuntijat, eikä niin, että ihminen käy 10 asiantuntijaa luona 10 eri huoneessa, niin se voisi olla ihan tolkullinen kokonaisuus. Ja sitten vielä joku niistä 10 asiantuntijasta, joka kantaisi vastuu. Nythän on siis sosiaalihuoltolaki tehnyt semmoisen käytännön pilan virkamiehille, että se velvoittaa yhden virkamiehen vastuuvirkamieheksi. Mm. Se on tavaton muutos, koska joku joutuu vastaamaan tästä jatkossa. Mm. Hui. Nyt sieltä puheenvuoro, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Vaittisen Vesa, Tampereen Aakilta ry:n toiminnanjohtaja, ja itsekin katsonut mitallin puolta molemmilta puolista, tai siis molemmista suunnista, että niin kuin huono-osaisena. Ja mä en tiedä, mitä mun piti kysyä. Mä tavallaan järkytyin tästä hyvästä esityksestä, ja kun tuossa käytännössä nähdään, että nämä huono-osaiset, ja sanotaan siitä huono-osaisten joukosta vielä se huono-osaisin saa tänä päivänä kuolla Suomessa, niin mihin tämän Suomen valtion ja koko meidän yhteiskunnamme tämmöinen moraali on menossa? Tämä on tämmöinen yleisluontoinen kysymys, mutta mielestäni erittäin tärkeä. Kiitoksia. Onko moraali kadonnut politiikasta vai onko se jotenkin? Ei ole. Siis itse asiassa meillä on erinomaisen hyviä poliitikkoja. Mm. Mikä se perusongelma on se, että meidän menot on sidottu. Siis meidän niin sanotut rakenteellisesti sidotut menot ovat itse asiassa 108% kaikista menoista, eli se on 8% liikaa. Ja nyt ollaan vaan tilanteessa, että kukin ryhmä pitää tiukasti kiinni siitä, mikä on omaa. Ja organisoidut intressit pitävät huolen siitä, että ei ainakaan heihin kosketa. Ja lopputulema on sitten se, että ne, jotka eivät ole hyvin organisoituneita, jäävät sitten yksittäisten virkamiesten niin kuin osaamisen varaan. Siis Suomessahan on muutama virkamies, jotka ovat tehneet, ja poliitikko, jotka ovat tehneet aivan dramaattisen hyvää työtä. Jan Vapaavuori aikoinansa 2007 ja Peter Fredriksson hänen rinnallansa niin 2007. Toinen Peter Fredriksson on äärivassari ja sitten toi Jan Vapaavuori kai oli aika oikealla, mutta kun ne löi päänsä yhteen ja päätti, että asunnottomuutta täytyy Suomessa vähentää, niin sitten alkoi vähenemään.
Eli se vaatii ammattitaitoa. Aikoinaan Kari Välimäki sanoi, joka oli silloin sosiaali- ja terveysministeriön kansliapäällikkö, niin sanoi, että kyllä kaikenlaista innokkuutta tarvitaan, mutta ei niiden tarvitse tulla, kun hän oli rauhanmies, niin tarvitse rauhanliikkeeseen tulla innokkaaksi, vaan tarvitaan siis substantiaalista osaamista ja asioiden hallintaa ja kykyä toimeenpanna. Niin silloin, ja meillä on hyviä poliitikkoja, meillä on hyviä virkamiehiä. Kun me päästään vielä poliittisista valtiosihteeristä eroon, niin tilanne paranee olennaisesti. Mutta haluaa tehdä tulosta. Onko se hyvä lähtökohta siis myös poliitikolle? Joo, siis siellä on, meillä on paljon poliitikkoja, jotka ihan oikeasti on sitä mieltä, että he kykenevät tekemään asioita ja he vievät asioita eteenpäin. Ja heillä on se käsitys, mutta he myös pystyvät siihen. Hyvät poliitikot, jotka pystyvät liittoutumaan toisten poliitikkojen kanssa, saavat aikaan ihmeitä. Joskus joku Rajamäki saa aikaan katastrofin, mutta niin toisaalta enimmäkseen saada aikaan ihmeitä. Oliko täällä puolella nyt jollain puheenvuoro, koska minulla on täällä yksi käsi ollut pystyssä, mutta mä en ehkä nähnyt sitä. Okei, ole hyvä. Mä oon Taina Erä tuolta Jyväskylän ammattikorkeakoulusta. Ja me ollaan tehty tätä palvelujärjestelmän uudistamista, tai olemme tukeneet järjestöjä siinä pitkän aikaa. Ja nythän on ollut näitä isoja tämmöisiä lakimuutoksia niin kuin esimerkiksi julkisten työvoimapalvelujen puitteissa. Ja tulossa on tähän työtoimintaan ja erilaisiin palkkatukiin ja muihin rakenteisiin liittyviä tämän teosryhmän esittämä lakiuudistus. Nyt ollaan käytännön puolella, niin kuin tämän instituution rakenneuudistus näyttää aika hurjalta, että nimenomaan tämän vaikeasti työllistyvän ryhmän kannalta, että on niin kuin meidän kumppanit, jotka on järjestöjä, jotka toimii näiden ihmisten kanssa, niin on törmänneet siihen, että on vaikea saada aikoja. Tuonne työvoimatoimistoon ei pääse. Jos sinne menee, niin sillä ei ole niinku ihmisiä, kenen kanssa puhuisi, kun ne on siellä niinku vastaamassa niinku puheluihin, kun heillä on tämä takaisinsoittovelvoite ja niin edelleen ja niin edelleen. Että niinku ihmiset ohjataan nettiin ja monilla henkilöillä ei ole niinku edellytyksiä käyttää näitä virtuaalisia järjestelmiä. Että jotenkin tämä näyttäytyy sellaisena systemaattisena uloslyöntitaktiikkana. Joo. Mitä mieltä te olette siitä, että onko tämä instituutioiden rakenteiden uudistus vastaako se toimintaympäristön muutosta? Joo, siis tässä on, olen ollut syypää joihinkin näistä asioista joskus elämässäni, tai en syypää, mutta niin kuin bakteerisuolistossa. Ja kadut sitä nyt arvottomasti. Mulla kadu muitakin asioita, mutta en nyt tätä erityisesti. Meillähän on niin nämä palvelupisteet rakennettu. Idean oli se, että saadaan kasvokkaista kohtaamista vielä järjestettyä. Että kun ei enää niin kuin verottajaa ja työkkäriä ja Kelaa ja Pollaria, poliisia haluta pitää niin kuin paikallistoimistona, kun asiakaskohtaamisten tosiaalinen määrä on laskenut, niin sitten tulee näitä palvelupisteitä. Ja ideanahan oli se, että suurin osa selviää netissä ja sitten loput selviää, tulee kasvokkaiseen kohtaamiseen. Mutta ilmeisesti ne arvioi väärin ennen kaikkea kasvualueilla ne suhteet. Ja esimerkiksi se, että joku Vantaan kaupunki vaatii toimeentulotukidokumenttiin skannaamaan kaikki asiakirjat liitteeksi sähköiseen hakemukseen, niin menee, ajattelee tuota leipäjonoporukkaa, niin kuinka moni A tietää, mikä on skanneri, ja B tietää, miten se temppu tehdään muuten, ja niin poispäin. Et siellä voi olla tämän tyyppisiä niin kuin harhaluuleja. Toinenhan on esimerkiksi terveyspuolella, meillä on e-terveyskeskuksia, ja suurin osa suomalaisista ei tiedä, mikä on e-terveyskeskus, ja B, jos se menee sinne, ei tiedä, miten sitä käytetään. Eli siinä voi olla tämmöistä niin kuin kitkaa tässä järjestelmässä itsensäkin, itsessäänkin. Mistä siinä sitten on kysymys laajemmin? Ja mehän, onko täällä Kolttolan Larssi paikalla? Kaadan sen sun niskoille tämän jutun. Mutta niin, siis siinähän on Ilmosen Kari ja kumppaneiden työryhmästä kai nyt on kysymys. Ja siinä on ollut kaiketin vakaa tahto, että saataisiin sektoroitumista vähennettyä ja saada sitä toimintaa niin kuin johdonmukaisesti niin, että olisi sosiaalinen kuntouttava toiminta ja sitten muu kuntouttava toiminta niin kuin ikään kuin kahtena eri vaiheena. Mutta siis TEMI on joutunut leikkaamaan niin näiden keskusten määrärahoja aika voimakkaasti ja lopputulema on tämä. Tässä on kolme kysymystä vielä oikein lyhyesti, jos vastaat, niin saat vastata. Aha. Niin. Ei mitään tuossa pitkiä lurituksia, olkaa hyvä.
Joo, kiitos. Mä oon Sauli Suomen ja kiitos oikein monipuolisista hyvästä esityksestä. Tuossa on monta semmoista asiaa, josta voisi asioita ruveta miettimään, mutta lyhyt kommentti, eli kun mainitsit sen palveluohjauksen. Mehän ollaan perustettu Suomeen tässä muutama vuosi sitten semmoinen kuin Suomen palveluohjausyhdistys. Ja sen palveluohjauksen tavoitteenahan ei ole kysyä systeemisisältä, että mitä meillä on tarjottavana, vaan miettiä sen asiakkaan kanssa, että mistä tämä asiakas hyötyisi. Tämä on ollut erinomaista toimintaa Ruotsissa ja siinä on saatu oikein hyvät tulokset. Ja löydätte meidät semmoisesta osoitteesta kuin palveluohjaus.fi, eli olemme jatkaneet sen THL:n palveluohjausryhmän työtä. Tervetuloa. Aina oppii uutta. Hyvä. Ja sitten oli seuraava puheenvuoro, oli jossain täällä, siellä. Ole hyvä. Pirjo Juvonen, Posti, Työterveyslaitos ja se toinen S, eli sosiaalinen osallisuus ja työ- ja toimintakyvyn muutos. Jatkan tästä palveluohjausasiasta. Case management on tämmöisen sektoroituneen palvelujärjestelmän ratkaisuyrityksenä ollut pitkään. Ja nythän meillä on tulossa kohta tämmöinen yhdyshenkilöyhteiskunta, kun meillä on työttömille oma toimijataho, jonka pitää koordinoida työllistymistä, ja sanotaan TE-palveluksi, niin kuin äsken kuultiin Taina Eralta, niin se ei osin toimi työssä oleville. Meillä on työpaikoilla työkykykoordinaattorit, ja työterveyshuollolla on laaja palveluohjaustehtävä, ja sairausvakuutusetuuden sisällä on omat työkykyneuvojansa. Niin miten me ratkaistaan, tai mitä ratkaisuja palveluohjaus nyt sitten tässä yhdyshenkilöyhteiskunnassa voi tuoda mielestäsi? Että mitä uutta se tuo tähän, kun näyttää siltä, että nämä aikaisemmat ratkaisut on kuitenkin jäänyt sen yhden niin kuin sektorin sisään, että saadaanko me vaan parempi palveluohjaus sitten sosiaalityön sisälle sosiaalipalveluihin. Joo, meillähän on nyt yksi iskulause vapaana tälle työlle, connecting people. Tämä vastaus on niin pitkä, että mä en pysty tässä ajassa antamaan. Annatko se henkilökohtaisesti? No voidaan palata siihen myöhemmin, mutta siis se on erittäin hankala tilanne. Ja itse asiassa se on mahdollista myös organisoida yksityisenä bisneksenä, ja mä näkisin siinä myös ihan oikeasti bisnesmahdollisuuksia. Mä olen aikoinaan itse ollut niin sanottu palveluohjaaja Winston-nimisessä kapakassa Järvenpäässä. 1993-1994 mä kirjoittelin ihmisten papereita. Ihmiset oli ensimmäistä kertaa elämässään työttöminä ja niin edelleen. Ja mä olin itse asiassa itsekin työtön silloin ja niin. Sitten olutpalkalla yksi tuoppi ja hakemus, me tehtiin sitten. Aika halvalla menikö. Mutta siis hyvä idea, noin jollekin aloittelevalle startup-yritykselle. Me kutsuttiin sitä urbaani iloittelu alkeeksi. Me yritettiin miettiä, että miten Pohjoismaatkin voitaisiin kiertää koko ajan sosiaaliturvan varassa niin, että voitaisiin nostaa aina toisen maan säännöllä. Sehän tätä sosiaalipolitiikan perustutkinto tuottaa. Hyvä, ja sitten täällä oli yksi kysymys ainakin täällä, tässä, katsotaan tänne keskivaiheelle. Onko joku vielä sitten, jolla ehdottomasti on kysymys? Toi Colt Larsia voisi kiusata. Nostatko tuolla käden kysymys ylös, niin he osat olet. Joo, Helena Ylisirniö Iin kunnasta työllistymiskoordinaattorilta Pohjoisesta, ja meillähän on ainakin Pohjois-Pohjanmaalla tällä hetkellä johdetaan työttömyystilastoja. Eli yli 20% on meidän työttömyysaste kunnassa. Ja te saitte myös leipäjonon pystyyn. No tämä en tiedä sinänsä, mutta sitten lisäksi minulla on elytaustaa paljon, että siellä oli tätä elinikäisen ohjauksen politiikkaa meidän elyssä vetämässä, että sen verran tien tätä työstä koulutukseen, työhön, tätä ringin politiikkaa Suomessa. Mutta sen verran kommentoisin tähän, että aivan loistava esitys ja todellakin semmoinen nuijalla päähän herätys ehkä siihen realiteetteihin, missä liikutaan politiikassa, lainsäädännössä ja sitten viranomaistyössä myöskin. Mutta semmoinen, mitä mä voisin tähän tuoda yhden näkökulman, mitä ei ole vielä sanottu, niin, ja mitkä varsinkin nyt on tullut tuossa ihan oman työssäni, niin tuossa työllistymissuunnitelmien ja muiden tekemisessä esille, on tämä eri viranomaisten erilaiset tulkinnat meidän lainsäädännöstä ja yksittäistä lakipykälistä. Eli mä väittäisin, että meillä on suhteellisen niin kuin hyvä ajantasalla oleva lainsäädäntö, mutta sitten ne tulkinnat, mitä tulee niistä, niin ne vaihtelee ihan kaikessa sateenkäärin värissä ja ääripäästä toiseen. Että meilläkin, kun on työttömäksi jää ihminen, niin se voi saada jostakin siis omasta aktiivisuudestaan, kun se silloin 3 kuukauden aikana on vielä aika aktiivinen silloin alussa, niin se voi saada verottajalta, TE-viranomaiselta ja Kelalta
samasta asiasta täysin päinvastaiset tulkinnat, niin mä väitän, että nämä tulkinnat saattaa olla niitä, jotka oikeasti tappaa ja ruokkii. Tappaa siis tätä aktiivisuutta ja ruokkii sitten myöskin tätä syrjäytymiskehitystä. Ja mä en tiedä, että onko näihin tulkintoihin mitään mahdollista niin kuin vaikuttaa, koska näähän ei välttämättä perustu siihen lakiin. Laki on yksittäin niin kuin sama kaikille, mutta sitten huoneesta toiseen vaikuttaa nämä viranomaisten tulkinnat näihin asioihin. Et mä väitän, että nämä tulkinnat on yksi semmoinen meidän oma niin kuin sisäsyntyinen tapa viranomaisessa käsitellä asioita ja tulkita niitä pykäliä. Niin mä väitän, että tämä on yksi semmoinen, mikä ruokkii tätä nykyistä kehitystä myöskin tähän huonompaan suuntaan. Kiitos. Hyvä. Joo, siis tässä tämä on todellinen ongelma. Se on hämmästyttävä, miten moninaisesti ihmiset voi käsitellä. Ja sitten kun vielä valituselimet menee eri putkiin, että kun vero hoidetaan yhdellä ja sosiaalivakuutus toisella ja toimeentulotuki kolmannessa putkessa, niin sitten saa erilaiset päätökset 4 vuoden päästä eri putkista, joka on aika humoristista. Mutta siellä on 2 perusongelmaa. Ensimmäinen on se, että ministeriöt sekä STM että TEM kirjoittaa ohjekirjeitä. Ja niiden vaikutus siihen tosiasiallisen palvelujen saatavuuteen ja käyttöön voi olla vahvempi kuin lain, johon ne perustuu. Ja Arajärven Penttihän on narissut jo pitkään, että esimerkiksi TEMin ohjeiden käyttö tämmöiseen ohjaukseen on sen luonteista, että se voi olla lainsäädännön hengen ja toimintaperiaatteiden vastaista. Toisaalta ne on siis tarkoitettu rakentamaan sitä siltaa sen lain ja käytännön moninaisuuden välille. Että jotakin siinä pitää olla, mutta siinä voi olla tämmöinen myös oikeudellinen ongelma. Ja toinen on sitten se, että kun henkilökunta on kohtuullisen vaihtuvaista ja stressaantunutta, niin kyllä tämä niin kuin ongelma, tämä niin sanotun katutason byrokratian ongelma on merkittävän suuri. Eli siihen tulee sellaista harkintavaltaa, jota ei ole alun perin tarkoitettu. Ja sitten voi tulla myös harkintavaltaa, joka mahdollistaa passivoitumisen, että ihmiset eivät sitten pääse palvelujen piiriin. Esimerkiksi se näkyy siinä, kun katsotaan, että kuinka paljon lapsia on lastensuojelun avopalvelujen piirissä. Niin siellä voi olla hyvinkin paljon väkeä, jotka ovat passiivisesti siellä, koska sillä on joku tietty merkitys työntekijän kannalta, että se voi sanoa, että hänellä on 80 lasta tai jotain muuta. Mutta sitten se tosiasiallinen palvelujakauma, ajan kohdentaminen sen populaation sisällä voi olla hyvinkin satunnainen, ja siinä voi olla tämmöistä pärstäkerroin-efektiä. Mutta tuostapa vaan hanketta pystyyn. En tiedä, onko kunnat innostuneita niin kuin tähän tämän sotkun ratkaisemiseen, koska siinä on kuitenkin 3-4 sektoria, jotka pitäisi hoitaa yhdessä. Hyvä. Meidän keskustelu jatkuu. Pystytkö, Juho Saari, jäämään tähän vielä? Joo, mä lähden kello 14. Kello 14 asti hän on tässä, että sä voit sitten tähän paneelin keskusteluun myös osallistua, jos sattuu tulemaan mieleen sitten kysymyksiä, joita haluatte esittää vielä uudelleen Juholle, eikä vaikka panelisteille, niin sekin käy. Hyvä. Oikein suuret kiitokset. Kaikki olimme sitä mieltä. Erinomainen esitys.